Messiaaninen visuaalisen etiikan tutkimuskeskus, Mäkitieteen perusteet, 23. kesäkuuta 2003, Satakunnan ammattikorkeakoulun liiketalouden ja kuvataiteen yksikön Kankaanpään yksikön auditoriossa. Hyvää päivää. Olen Jussi Matilainen, Messiaaninen visuaalisen etiikan tutkimuskeskus. Janne Rahkila, Messiaaninen visuaalisen etiikan tutkimuskeskus. Hyvää päivää. Ensin hieman johdatusta mäkitieteeseen. Laajana käsitteenä määrittää yksilön olemassaoloa hyvin merkittävissä määrin. Tieteellisen tarkan ja lahjomattoman määritelmän ollessa käytössä voimme todeta yksilön olevan kiinteässä, toisin sanoen fyysisessä suhteessa mäkeen aivan elämänsä alusta lukien. Ei kulu hetkeäkään, jolloin mäki ei toimisi luontaisena alustana erinäisissä ja itse asiassa kaikissa toiminnoissa, joihin yksilö ryhtyy. Samoin kuin kaikki muutkin nisäkkäät, linnut, matelijat ja hyönteiset, on ihminenkin aina niin sanotusti mäessä tai mäellä. Kalat ja osa hyönteisistä ja äyriäisistä viettävät koko elämänsä mäen, tarkemmin sanoen negatiivisen nesteellä täyttyneen, mistä tarkemmin tuonnempana, sisällä. Samoin kuin nisäkkäistä esim. Valas. Kuitenkaan edellä mainitut mäet eivät ole varsinaisesti ihmisen luontaisiksi elinympäristöiksi luettavissa, mistä johtuen ne tässä luennossa jäävät vähemmälle huomiolle. Edellä luetellut seikat sekä tukku vähempiarvoisia, mutta silti riittäviä syitä ovat johtaneet yhteiskunnan sekä koko sivilisaation tilanteeseen, jossa on ehdottoman tärkeää ryhtyä selvittämään mäkien ominaisuuksia tarkemmin ja aloittaa työ, jonka päämääränä häämöttää järjestelmä, jonka avulla mäkien suhteen vallinnut epäjärjestys on korjattavissa. Mäkien fyysisten ominaisuuksien havainnointi on jäänyt liiaksi aistein suoritettavan tutkimustyön varaan, mistä johtuen tarkkaa objektiivista aineistoa mäistä on kertynyt niiden merkitykseen nähden aivan liian vähän. Kuitenkin ymmärtääksemme mäkien yhteiskunnallisen ja semioottisen merkityksen koko laajuudessaan on meidän ryhdyttävä todenteolla tutkimaan mäkiä nimenomaan fyysisinä vaikuttajina. Tarkoituksemme onkin paitsi auttaa, niin myös ymmärtää miestä mäessä. Käytännön sovellukset tulevat osoittamaan mäkitutkimuksen eittämättömän paikan modernin tieteen haarana. MVET-keskus tuleekin nyt nimensä antaman lupauksen lunastaen keskittymään näihin mäkien fyysisiin ja tilallisiin merkityksiin yksilön eksistenssin problematiikkaa vaivihkaa raottavalla tavalla, näyttäen tien ihmisten ja mäkien entistä hedelmällisempään kanssakäymiseen. Mäkityypit. Tehdäksemme mäkien tutkimisen helpommaksi ymmärtää ja luodaksemme vankan pohjan mäkien luettelointia silmällä pitäen, olemme todenneet välttämättömäksi erottaa mäistä kaksi päätyyppiä. Negatiiviset ja positiiviset mäet. Negatiiviseksi on todettavissa mäki, jonka huippupiste on kuvitteellisen nolla eli Origomäen alapuolella. Kuvitteellisella nolla eli Origomäellä tarkoitetaan horisontaalista aluetta, johon mäki rajoittuu yhdeltä tai useammalta sektoriltaan. Täten kuvitteellinen nolla eli Origomäki esiintyy kaikissa mäkitapahtumissa. Sektoreita tulemme käsittelemään myöhemmässä vaiheessa hieman enemmän. Kuvitteellinen nolla eli Origomäki on siis tasopinta, jonka päällä tai alla mäen voi kuvitella lepäävän. Negatiiviset mäet on kansansuussa usein todettu esimerkiksi kuopiksi tai painanteiksi, jopa laaksoiksi.
Positiivinen mäki, kuten moni teistä jo arvasikin, on kuvitteellisen nolla eli Origomäen yläpuolella. Usein maa-aineksesta muodostunut maan pinnan muoto, jos yläpuoli käsitetään suuntana, joka on maan vetovoiman vastasuunta. Positiivinen mäki. Positiivisen mäen kuvitteellinen nolla eli Origomäki. Negatiivinen mäki. Negatiivisen mäen kuvitteellinen nolla eli Origomäki. Toisin kuin negatiivisella mäellä, ei positiivisella ole tiheystyyppiä, koska se on aina niin sanotusti täyteinen. Negatiivinen mäki voi olla joko nesteellä täyttynyt tai kaasulla täyttynyt, esimerkiksi ilmalla. Jälkimmäisestä käytetään ilmaisua tyhjä. Nestetäyteiset negatiiviset mäet tunnetaan usein esimerkiksi järvinä tai jopa merinä. Tiheystyypit ovat siis nestetäytteinen ja tyhjä. Tiheystyyppiä ei positiivisella mäellä ole. Tiheystyyppien ohella mäkien fyysisiä ominaisuuksia on ensiarvoisen tärkeää lähestyä myös koon kannalta. Mäkien luokittelun erääksi keskeisistä instrumenteista onkin kehitetty hienostunut jako kokoluokkiin, ja kokoluokat, joita on 3, ovat suuruusjärjestyksessä mäkinen, mäki ja mäki-mäki. Mäkien kokoluokitus perustuu kokoindeksiin, jonka mittayksinä käytetään mäkikuutiometriä. Mäenlaskukaava, jolla kokoindeksi voidaan määritellä, esitellään tuonnempana. Tiheystyyppien ja kokoluokituksen ohella huomio on hyvä kiinnittää myös mäkien yksilössä herättämiin tuntemuksiin. Muotoluokat on jouduttu ottamaan käyttöön, jotta voitaisiin liittää yksilöllinen subjektiivinen kokemus yleispätevällä tavalla yhtenäisobjektiivisen mäkitutkimuksen piiriin. Toisin kuin koon ja tiheyden suhteen, jotka ovat puhtaasti laskennallisia määreitä, on muodon tarkastelussa huomioitava nimenomaan ihmiselle ominainen tapa tulkita visuaalisia ärsykkeitä. Saavuttaaksemme nämä päämäärät olemme jakaneet mäet muotoluokkiin, joita on 3. Luokat on nimetty kokemusta kuvaavin termein: lyyrinen, tympeä ja dramaattinen. Näiden muotoluokkien puhtaiden esiintymien lisäksi voidaan todeta esiintyvän myös hybridimäkiä, jotka ovat edellä mainittujen muotoluokkien eriasteisia sekoituksia. Hybridimäet ovat lyyris-dramaattinen, tympeis-lyyrinen ja tympeis-dramaattinen. Tiheystyypit. Tyhjä, neste. Kokoluokat. Mäkinen, mäki ja mäki-mäki. Muotoluokat. Lyyrinen, dramaattinen, tympeä.
Varsinaisen muotoluokituksen lisänä, mutta samaan tapaan yksilön kokemusta heijastelevana voidaan mäistä erottaa ylä- ja alamäet. Edellä mainittu jako voidaan johtaa samoista laskelmista, joihin perustuen muotoluokat erottava mäkikerroin määritetään. Mäkikerrointen laskumalleja käsitellään tuonnempana. Koko- ja muotoluokan määrittäminen. Edellä mainitun kaltaisen mäkien jaottelun toteuttaminen edellyttää tarkkuutta vaativien mittausten suorittamista ja mittaustulosten jatkokäsittelyä mäenlaskukaavojen avulla. Selvittääksemme muotoluokan raja-arvon määrittävän mäkikertoimen, meidän tulee tietää mäestä seuraavat mäen osat. Huippupiste, ydinpiste ja rajapiste. Huippupiste on kohta, jossa tutkittava mäki saavuttaa maksimietäisyyden kuvitteellisesta nolla- eli origomäestä. Ydinpiste on kuvitteellisen nolla- eli origomäen kohta, joka on kohtisuoraan linjassa huippupisteeseen nähden. Rajapiste on kuvitteellisen nolla- eli origomäen kohta, johon tutkittavan mäen kauimmainen ylä- tai alamäki huippupisteestä katsottuna rajautuu. Mäkeä ei koskaan voida pätevästi todeta mäeksi, ellei ole löydettävissä kuvitteellista nolla- eli origomäkeä. Mäki. Kuvitteellinen nolla eli origomäki. Huippupiste. Ydinpiste. Rajapiste. Jatkaaksemme laskutoimitukseen valmistautumista on edellä mainitusta mäen osista johdettava seuraavat muuttujat, joista osan määrittämiseen tarvitaan mittauspistettä, joka sijaitsee aina 1500 mm huippupisteestä kyseessä olevan mäen ydinpisteen vastakkaiseen suuntaan. Lakilinja, ydinlinja, ydinrajalinja ja lakilinjapiste, kun mittauspisteestä vedetty suora, joka leikkaa kuvitteellisen nolla eli origomäen siten, että leikkauspiste sijaitsee rajapisteen kyseessä olevan mäen vastakkaisella suunnalla, sivuaa mäen ulkopintaa, syntyy sivuamispisteeseen lakilinjapiste. Jos lakilinjaa ei edellä mainitulla tavalla voida vetää, on kyseessä oleva mäki alamäki, joista tuonnempana. Lakilinja on siis ylämäen ollessa kyseessä mittauspisteestä lähtevä lakilinjapistettä sivuava suora, joka leikatessaan kuvitteellisen nolla eli origomäen muodostaa lakipisteen leikkauskohtaa. Ydinlinja on ydinpisteen ja huippupisteen välinen jana. Ydinlinja. Aivan. Ydin. Kyllä. Valmistavien toimenpiteiden jälkeen on mahdollista määrittää ydinrajalinja, joka on ydinpisteen ja rajapisteen välinen kuvitteellisen nolla eli origomäen mukainen jana. Ydinlinja ja ydinrajalinja muodostavat kaikissa olosuhteissa 90 asteen kulman. Rajalakilinja on rajapisteen ja lakipisteen välinen jana, joka noudattelee kuvitteellisen nolla eli origomäen suuntaa. Mittauspiste. Lakilinjapiste. Lakipiste. Ydinlinja. Ydinrajalinja. Rajalakilinja.
Mäkikerroin, joka määrittää mäen muotoluokkaa, voidaan nyt kätevästi laskea, kun ydinrajalinja ja rajalakilinja on määritetty. Rajalakilinjan pituus jaettuna ydinrajalinjan pituudella antavat osamääräksi mäkikertoimen. Kun mäkikerroin on enemmän kuin 0 ja vähemmän tai yhtä paljon kuin 0,15, on kyseinen mäki muotoluokitukseltaan lyyrinen mäki. Kun taas mäkikertoimen sijoittuessa 0,15 ja 1 väliin on mäki muotoluokitukseltaan dramaattinen mäki. Mäkikertoimen ollessa 1 tai suurempi kuin 1 on juuri saatu määriteltyä muotoluokitukseksi tympeä mäki. Tätä laskentamallia sovellettaessa mäen on oltava täysin symmetrinen. Kaava on sovellettavissa niin positiivisiin kuin negatiivisiinkin mäkiin. Lyyrinen mäki. Mäkikerroin suurempi kuin 0 ja pienempi tai yhtä suuri kuin 0,15. Dramaattinen mäki. Mäkikerroin suurempi kuin 0,15, mutta pienempi kuin 1. Tympeä mäki. Mäkikerroin on suurempi tai yhtä suuri kuin 1. Jos lakilinjaa ei pystytä määrittämään, tulee turvautua niin sanottuun Sauruksen laajennettuun tasapainottamiskaavaan. Tällöin lakilinja saadaan kätevästi määriteltyä luomalla kuvitteellinen negatiivinen mäki. Siten, että edellä mainitun negatiivisen mäen huippupiste on fyysisen positiivisen mäen rajapiste ja kuvitteellisen negatiivisen mäen rajapiste on fyysisen positiivisen mäen huippupiste. Kuvitteellisen negatiivisen mäen kuvitteellinen nolla eli Orikomäki on täten fyysisen positiivisen mäen huippupisteen kautta vedetty horisontaalinen taso. Tämän jälkeen määritetään kuvitteellisen negatiivisen mäen muotoluokka normaaliin tapaan. Alamäen muotoluokka on sama kuin kuvitteellisen negatiivisen mäen muotoluokka. Arkkimäet muodostavat poikkeuksen, sillä ne ovat mäkiä, joilla ei ole lakilinjaa edes käytettäessä Sauruksen laajennettua tasapainottamiskaavaa. Niiden muotoluokkaa ei siis voida määrittää. Arkkimäkiä ovat esimerkiksi pyramidit, kartiot ja tetrat. Eli, kuten huomaatte, tällä mäellä tai tämän mäen nimenomaisella rinteellä ei ole ollenkaan lakilinjapistettä, joten lakilinjaa ei voida vetää. Tällöin tulee voimaan Sauruksen laajennettu tasapainottamiskaava ja sitä käytetään seuraavanlaisella tavalla. Fyysisen mäen rajapiste määräytyy nyt kuvitteellisen negatiivisen mäen huippupisteeksi, josta vedetään normaalin tapaan 1500 mm
alaspäin, jolloin saadaan mittauspiste. Tästä huippupisteestä, Tyyssisen mäen huippupisteestä, sen kautta kulkee horisontaali kuvitteellisen negatiivisen mäen nolla eli orikomäki. Joten saamme myös määriteltyä ydinlinjan ja ydinpisteen. Kuten huomaatte, tähän muotoutuu nyt negatiivinen mäki. Ja vetämällä mittauspisteestä lakilinjapisteen kautta suoraan saamme selvitettyä rajapisteen. Anteeksi. Lakilinja. Anteeksi. Rajapiste on tässä. Lakipiste. Ja lakipiste siinä. Saamme selvitettyä siis rajalakilinjan sekä rajalinjan, jonka perusteella nyt kätevästi pystymme laskemaan tämän kuvitteellisen negatiivisen mäen muotoluokituksen, joka samalla on tämän fyysisen positiivisen alamäen muotoluokitus. Helppoa ja yksinkertaista. Tämä oli siis Sauruksen laajennettu tasapainottamiskaava. Jos määrittelyn kohteena on niin sanottu luonnollinen mäki, siis epäsymmetrinen mäki, on turvauduttava yksinkertaiseen, mutta erittäin tehokkaaseen niin sanottuun Laurentiuksen sektorijärjestelmään, jossa mäki jaetaan 8 yhtä suureen sektoriin siten, että kunkin sektorin asteluku on 45 astetta, ja ne levittäytyvät huippupisteestä ilmansuuntien mukaisesti myötäpäivään kiertäen sektorin 1 ollessa pohjoisen ja koillisen välissä, sektorin 2 koillisen ja idän välissä, sektorin 3 idän ja kaakon välissä ja niin edespäin aina sektoriin numero 8, joka levittäytyy kattaen luoteen ja pohjoisen välisen alan. Jokaisen sektorin muotoluokitus tulisi laskea edellä mainitun mäkikertoimen kaavan mukaan siten, että ydinrajalinjan ja rajalakilinjan arvot mitataan täsmälleen keskeltä sektoria. Esimerkiksi sektori 1 arvot lasketaan 22,5 astetta pohjoisesta itään osuvalla linjalla. Kun kaikki sektorit on määritelty, voidaan koko kyseessä oleva mäen muotoluokitus helposti saada selville. Koko kyseessä oleva mäen muotoluokka on siis se muotoluokka, joka on yleisimmin edustettu sektoreiden muotoluokka. Esimerkiksi erään mäen sektoreista 4 ovat muotoluokaltaan dramaattisia, 2 sektoria ovat lyyrisiä ja 2 tympeitä. Edellä mainitussa tapauksessa mäen luokaksi saamme siis luonnollisesti dramaattisen. Jos yleisimpiä sektoreiden muotoluokkia on saman verran, päädymme määrityksessä hybridimäkeen. Esimerkiksi erään mäen sektoreista 4 ovat muotoluokaltaan lyyrisiä ja 4 tympeitä. Silloin koko kyseessä olevan mäen muotoluokka on tympeislyyrinen hybridimäki. Sääntö pätee myös tapauksissa, joissa sektoreiden muotoluokan suhdeluku on 3, 3, 2, esimerkiksi 3 tympeää, 3 dramaattista, 3 lyyristä. Poikkeuksen sääntöön luovat arkkihybridimäet.
Arkkihybridimäkiä ovat ne mäet, joissa on 1, 2 tai 3 eri muotoluokkaa, jotka ovat yhtä yleisesti edustettuina ja niiden lisäksi vähintään 2 sektoria arkkimäkeä. Esim. Lyyrinen arkkihybridimäki sisältää esim. 3 sektoria arkkimäkeä ja 5 sektoria lyyristä mäkeä. Arkkihybridimäistä tekee erikoisen se seikka, että se mahdollistaa kaikkien muotoluokkien tasavahvan esiintymisen yhden mäen puitteissa. Arkkihybridimäkiä ovat siis lyyrinen arkkihybridimäki, dramaattinen arkkihybridimäki, tympeä arkkihybridimäki, lyyris-dramaattinen arkkihybridimäki, tympeis-lyyrinen arkkihybridimäki, tympeis-dramaattinen arkkihybridimäki ja tympeis-lyyris-dramaattinen arkkihybridimäki. Viimeksi mainitussa muotoluokkien suhdeluku on 2, 2 ja 2 ja 2 sektoria arkkimäkeä. Mäki voi olla puhtaasti arkkimäki ainoastaan, jos sen kaikki sektorit luokitellaan arkkimäiksi. Jotta saisimme mäestä todellisuutta vastaavan kuvan, luokittelun on puututtava myös mäen koon kokemuksen problematiikkaan. Näin ollen pitää mäen koko olla muodon lisäksi aukottomasti ja täsmällisesti määritelty. Määrittelyn välineenä tulee käyttää kokoindeksin kaamaa. Kokoindeksin laskemiseen on ensin selvitettävä määreet, sektoritilavuus ja kokonaissektoritilavuus. Sektoritilavuus saadaan laskettua seuraavalla tavalla. Ydinrajalinja kerrotaan itsellään ydinlinjalla ja piin arvolla. Sen jälkeen saatu tulo jaetaan 8. Kokonaissektoritilavuus on kaikkien 8 sektorin yhteenlaskettu tilavuus, jonka yksikkö on niin sanottu mäkikuutiometri. Iso M, pikku m, kolmanteen. Kokoindeksi saadaan jakamalla kokonaissektoritilavuus 8. Se on siis sektoritilavuuksien keskiarvo. Kokoindeksi voidaan laskea niin positiivisten kuin negatiivistenkin mäkien kohdalla, ja sen yksikkö on mäkikuutiometri. 0 eli Origomäen kokoindeksi on aina 0. Kokoluokat. Mäkinen. Kokoindeksi suurempi kuin 0 ja pienempi tai yhtä suuri kuin 8200 mäkikuutiometriä.
Mäki. Kokoindeksi suurempi kuin 8200 ja pienempi tai yhtä suuri kuin 875 kertaa 10 potenssiin 9 mäkikuutiometriä. Mäki. Kokoindeksi suurempi kuin 875 kertaa 10 potenssiin 9 mäkikuutiometriä. Sektoritilavuus. Sektoritilavuus. Ydinrajalinja kertaa ydinrajalinja kertaa pi kertaa ydinlinja jaettuna 8. Kokonaissektoritilavuus. Kaikkien 8 sektorin yhteenlaskettu summa. Kokoindeksi. Kokonaissektoritilavuus jaettuna 8. Kokoluokat. Mäkinen. Kokoindeksi suurempi kuin 0 ja pienempi tai yhtä suuri kuin 8200 mäkikuutiometriä. Mäki. Kokoindeksi suurempi kuin 8200 ja pienempi tai yhtä suuri kuin 875 kertaa 10 potenssiin 9 mäkikuutiometriä. Mäki. Kokoindeksi suurempi kuin 875 kertaa 10 potenssiin 9 mäkikuutiometriä. Näin on mäkitieteen perusteet tullut käsiteltyä. Messiaaninen visuaalisen etiikan tutkimuskeskus kiittää. Kiitos.